Tervetuloa uuteen videon. Ollaan Luolavaara Selankaa ja pelataan vaan tuloskierrosta täällä. Ykköspäivällä heitetty avaukset ja ne näkyy varmaan pian. Joo. Katsotaan tuleeko hyvä tulos ja ainakin pakkaseen pitäisi päästä. Melkein sisään, eikö? No näköjään oisit, kun on hyvä. Milli? Eihän. Ei onko skipiä? Eikä ainakaan huono. No se huono ollut. Mulla oli samalla aiko, kun mä heitin isosta 3 metriä. Oletko houlihuki? Juu. Houlihuki. Houlihuki. Nonni. Oisko houlihuki? Kana! Houlihuki! Se on pirun pitkä. Jäsä kiittää, börö. Ajave. Kuva. MD sellainen pönni. Se on hyvä. Tuu. Se oli ihan solidi. Nyt mennään slaidaa ihan hyvin. Ei paha. Se on vähän vajaa, mutta ei pahasti kyllä. No on se vähän. Se on kaikki hakkuu nyt mua minilantu. No, haukkuu minilantuksi, mutta ei ainakaan voi hakkuu huonoksi puttaajaksi. Ei tossa osut siihen. Tää oli varmaan ensi kesä midariväylä. Haastattelu. Noniin. Mikäs on kauden tavoite Elitillä? PDG rating 950. Meikä haluu vähän kisavoittoja lisää ja sitten ehkä joku pitäisi saada max distance sinne 130, että sitä voisi käyttää tarvittaessa ja ehkä vielä jotain, että voisi ottaa vaikka ratingin 930 tavoite. Niin ja sit varmaan toistettava 130. Niin, Se on hirveen hankalaa. mä haluun silleen, että se riittää silleen, jos tarvii, niin riittää, mutta se on silti kontrolloitu. Ja ei loukkaantumisia. Tuo tarkoittaa. Se on persistä. Joo, okei. Meidän hieno haastattelunurkkas oli siinä. MD. No freshia, mä suosittelen hommaamaan. Mä luulen, että sä heität tuota vihreät, kun se tuon nyt matchaa munkaan. Tää on vähän alivakka. No ei, kun tässä on myötä tuuli. Niin joo, mä tiedän. Jos uskaltaisin, mä voisin heittää putteriin, mut kun mun selkä varmaan repee. Tää on, siis Teemu Talikainenkin sanoi kisoissa, että tää vaikuttaa pidemmältä kuin 80 metriä. Niin, mun mielestä tää on aika 85. Mutta on 80. No. Ja please selkää repee. Varo vähän. Kato! Ei ja liika. On se hyvä heittää. Tuo on mun lempparimitari. Mut hei kato. Mä heitin siis kisoissa viimeksi vahingossa hirveiden grippalinoit ja puitteille hyssän. Tuo sama kiekko kyllä. Kuva. Vähän nyt tuo pitkää puttiin, mut videon kunniaksi on 15. Ei ollut huono. Tommonen safety runi. Se jää safety. Safety run. Oo, kuva. Palaria. Mulla jäi 10 palari. Ei haittaa. Kuva. Tän takia mä inhoan talve. On se pro. Mr. Tatsivämää. Vähän liikaa. Näyttää aika hyvältä. No vähän käs liikaa kans. Oliko tää se just mistä mä puhuin tosta Steel? Kohta tulee kesä. Katso.
pitkä se. Kaksi vedettä. Mä otin just back to back bogit hei. Pelkästään sen takia mä missään eka puti. Nyt kuvaa. Pirun Karmanen FD3. Mulla on paremmin näytön kohta. Totta. Se on aika hyvä. Se on hyvä. Juu, se oli aika hyvä. Se on jossain 5 varmaan. Se on 3 metrissä. No. Mä en nyt voikaan näyttää vielä tota FD3 tai noit, kun ne tulee sit Intepäkin. Vielä kerran. Nyt heitetään sit tätä vaan. Tää on luottopannu. Jätkä tuon tää mut off D-pad. Iljalilla oli tuossa. Laitto forenempi milli ja meikä on tossa. Niinku 5 metriä ja kuva. Oli fresh avaus. Ja otti birdie. Kääntyykö? Ei, mut se on ihan ok. Se on itseasiassa... Se on vähän liikaa vasemmalla kyllä. Juu, ihan huolella liikaa. Kuva. Tätä just! Mä en nyt jättikin laittaa antaa. Vähän tunaroitiin ja lankaa. Elaatti bogi ja mulla on vielä tossa bogiputti. Nyt on freshin näköistä hei kaverit. Oi, kuva. Ihana väylä. FD. Mä en tiedä. Mä tykkään heittää mettiä enemmän FD kuin midariin. Nice. D-pad ei oo minkis. D-padin vika, tiiäks? D-padin vika, katso. Älä huijaa. Nyt on hyvä. Ei kun kato kun skippaa. Oi, pomppi milli. Se on hieno heitto kuule. Hei. Haluatko puolet? Tää jätkä antaa mulle niin paljon kamaa. Ai toinen puolikas patukkaa jo. Nautin. Mikähän kovaa. Käykää followaa tää TikTokki. Kuva. Korkataan PK-näpsäkausi. En oo koskenut tähän kiekkoon varmaan puolella vuotta. Ihan hyvä niin. Is your record? Me is recording. Kukaan ei sit saa haukkua mun puttiin. Pikku storytime tästä päivästä. Viime kisoissa oli -6. Päädyin 4 metriä, alkoi vähän jännittää, painoin siitä ohitte ja seuraava väellä ajattelin kesken heittoa, että pitäisikö heittää kuitenkin forea ja otin bogia. Ei tuntunut hyvältä voi sanoa. Laitetaan nyt sit hollari. Kannattaa olla ammattilainen, ei tuu tommoset. Tulee vaan samanlaisia puttiralleja kuin mulla. Ois maistanut kyllä ykkössäkin. Ois pitänyt täällä -7, täällä oli -5. Sitten on mä, joka otti 2-6. Jätkä heittää tän backerille. Ei kyllä yhtään haittaa vissiin. Se oli ihan hyvä. Heitetään nyt taas sitä, että mä revealaan mun kiinteät korkeat. FD3. Tää on suora FD3. Kuten näette, suoristaa ja feidaa. Ja ei yhtään pahempi, kummatkin on silleen millistä. Tuleeko Starframe? En uskalla sanoa. On kova! Jos tästä missaa, niin ei kyllä tiedä. Tiedäks mitä? Eva tuu! Äkki! Meikä ite aina sano, että ei oo forea, niin katsotaan onko tikissä vai ei. Oho. Okay. Tää on vähän riski, mutta... Jep. No ei se kyllä huonoa. No oli se vissi. Ois ollut hyvä ilman sitä puuta kuule. Niin. Kuva. Ensimmäinen kerta, kun mä heitän tosta kesken. Mä aina heitän hyssän, kun mä aina nössään. Nyt on muuten freshin näköinen väylä, mä sanon. Ai jaa, ja tää on freshi kiekko varmaan. Varsinkin kun mä heitän. Ainekset hollariin. Ei hittaa, kun lipsahtis. Osui joku hyvä kiekko.
No. Lipsahtiko edes? Ei. Bergi vissiin sisään. Meikä tunnetaan tästä heitä. Onko? Mä tunnen sut huonona pelaajana. No ei vaan. Ei se paha ollut. Se näytti kamerasta aika lähellä. Luontodokumentti. Tämä villikarhu laittaa Putin ja... Sammaista toivottavasti kesäyöllä. Kyllä se kesä tulee. Pari. Tulee isompi ilmastonmuutos, niin tulee nopeammin kesä. No jo niin, päättäjät, kuunnelkaa tätä. Nyt ne vitsin korkit, jotka irtoaa niistä maitopurkeista pois. Roskatkot kyllä se tässä. Joo, mut silti ottakaa ne perkeleen irtoamattomat korkit pois niistä maitotölkeistä. En tykkää. Kato! Ne tuli kattoo, kun mä ammattilainen. Luontodokumentti. Tuolla on enemmän, tuolla hitto 5 tuolla oikealla. Luontodokumentti. Huolavuoren peurat. Kato, siellä ne menee. Nonni. Miksi nää muuten aina täällä väylällä? Siis viime vuonkin, kun mä olin kisoissa, niin mä näin täällä. Onks meillä on yleisöä, kato. Niin jo. Mitä meillä on yleisö? Se kun me catchattiin ne info. Noniin, heitetään. On tuossa flashit kyllä. Oo. Kelpaa heittää kiitokset. Radan huollosta. Joo, ei. Sulla ei oo hirveen hyvä forepäivä tänään. Juu. Tuli vähän ikävä bogi äsken. Laittaa nyt skipillä sisään. Ai niin, muuta merkkaa vielä. Vähän leveä. Se on toi safety kuitenkin, se on ihan hyvä. Juh! Kiva skippi. Se on vähän ehkä pitkä tai sit se on ihan meillä. Se on ringis. Tää on yksi työhevosista ainakin kesä. Tää ainakin viime kesä oli yksi käyty. Joni Latokylä A2, nää on kyllä freshejä. Mut tää kruunata kaiken. Ja se historia tän takana niin on. Vähän niinku Suomen historia, eli sitä ei ole. Vittu, miksi mä heitin noin huono? Miksi on tohon puuhun? Uhoset he laittaa P3X tolppaan. Ei muuten uhonnut ihan Joo, meni vaikka 25 metriä. Meni johonkin tonne. Eikö uhonnut ihan turhaa asu tolppa? Luontodokumentti. Ja naps. Ei mene läpi. Juh, sopaari. Läheltä meni. No, on sun vähän pakko, jos sä haluat birdi. Joo! Hei. Oliko kuksi? 15 haastattelu. metriä. Onko kuksi? Ei se oo kuksia, kun mä tähtäsin tuohon. Pienellä kuksilla. Ei haittaa. Ansaittu. Ei oo kuksia. Tuo on kyllä ansaittu noitten puttimurheitten takia. Ei oo ollut huonoja putteja, mutta ja ne jäänyt vähän alarauta. On siellä ollut huonoakin, mutta on siellä ollut aika paljon hyviä. Peilijäätä. Kuuluisa tuplamando vällä. Oota! Kato! Ei. Se on milli. Ei tarpeeksi matala, ellei osu tolppe, ei se osu tolppe. Kyllä mä ton otan. Sinne mun viereen. 5 metriä. Vierekkäin. Eikö siinä P3 toimii? Nice. Hyvä bro. Nisse. Tää ei tää niinku huono oo. Nyt mä heitän yhtä antaa. No, safe touchit alle. Okei. No jos niin Mä en osaa heittää logikkia. Mä otan yhden ekstra. Ei se paljon auta. Vika väylä. Semi vika. Heittää holleri. Jee, tsempparina. Holleri. Holleri, no heitä holleri. Heitetään holleri. Heitä holleri.
Zoomaa. Meinas asuu yläpanta. Kamera vähän pikselöity vaan, mutta ei. Toro. Ei! Piti heittää nämä vastaan. Juu. Ei voi mitään. Joo. Come on. No. Kiitos kun katsoitte videona. Mä suosittelen, että 18 väylällä kannattaa vähän varoa. Siellä on pirun liukasta. Vedin lipat ja taittu bagi kun osui niin kovaa. Tai bagi taitto selänä. Olin tuossa polvittaa sit bagi tuli mukaan liikkeeseen ja selkä taitto nyt tuli injuryin paikasta ja juu, tuntuu mukavalta. Pelattiin, mä pelasin -4-0. Ei ollut mikään tulitus, mutta se oli semmonen normikäs. Kiitos kun katsoitte, nähdään ensi videossa. Se olisi moi moi moi!